Moikka taas kaikille ja tervetuloa Lego Cityn pariin. Viime jaksossa saarelle saapui kummallinen joukko merirosvoja, mutta mitä he oikein aikoivat? Samaan aikaan vankisaarelle oli tuotu uusia veneitä. Mainiota, oletteko valmiina operaatioon? Eiköhän me olla. Missä he oikein voivat olla? Hei kaverit, katsokaas, täällähän on napina. Se taitaa jutella sinulle. Ei tuota kyllä jutteluksi voi sanoa, mutta on se kyllä aika suloinen. Samaan aikaan patupiraatti oli herännyt. Mitä täällä tapahtuu? Ketä nuo ovat? En tunne heitä. Rosvojoukko lähestyy rosvokaksikkoa. Hei kaverit, minä kierrän täältä. Saarretaan heidät. Miksi merirosvot halusivat saada rosvot kiinni? Hei te siellä, eihän me tehdä teille mitään, mekin ollaan rosvoja. Vai niin? Tulkaa tänne vaan, haluatkos mukaani? Patu oli tajunnut, että merirosvot eivät ole keitä he väittävät olevansa. Minun on paras pötkiä äkkiä pakoon ennen kuin he huomaavat minut. Nyt nopeasti. Ihan kuin tästä olisi mennyt joku ohi. Täällä minä olen turvassa, he eivät huomaa mitään. Hauska tutustua, minä olen Elvira Rosvo. Ja tuo on Joonatan. Kädet ylös, me tiedämme sen. Te olette nyt pidätetty. Eikä, mitä tämä oikein on? Ettekö te olekaan merirosvoja? Ja miksi täällä kuuluu poliisin sireeni? Joonatan, tee jotakin! Niin kuin mitä pitäisi tehdä? Poliisiveneet saartoivat koko saaren. Auttoivatko merirosvot poliiseja? Ja entä Patu? No, hän karkasi. Tai niin, hän ainakin yritti. Hyvä, nyt olen merellä. Kukaan ei huomaa mitään. Homma hoidettu. Saimmepas heidät, vaikka olisi kyllä aika hankala homma. Minun puolestani voitte viedä hänet vaikka vankisaareen. Sieltä on hankalampi paeta. Ja niin Elviran matka jatkui kohti vankisaarta. Niin, ja entäs Joonatanin? Eiköhän me viedä sinutkin tuonne vankisaarelle, mutta eri koppiin. Se onkin avomerellä, sieltä ei karata. Mutta Patu yritti jo nyt karata. Mutta kuka kumma hänen viereensä ajelehti? Kädet ylös ja en epäröi käyttää tätä imukuppia sinuun. Mitä tuo horisee? Hetken päästä Patukin oli napattu kiinni. Ilmeisesti imukuppi olikin varsin tehokas. Patu kuljetettiin punaisen laivan viereen. Tässä olisi yksi. Mitä kummaa tämä on? Tehän olette poliiseja. Ja sinä olet vanha kunnon, vai pitäisikö sanoa vanha tuttu patupiraatti? Karkasit meiltä jo 90-luvun alussa. Täälläkö sinä olet aikaasi vietellyt? Mutta Patu ei vastannut enää mitään. Nimittäin sua poliiseille. No Matias, jätitkö se napinan sinne rantaan vai mitä? Katsoin sen parhaaksi niin. Eihän sillä olisi ollut mitään tekemistä sua poliisissa. Voi olla, että olet oikeassa. Ehkä meille riittää koira. Yksi asia poliiseiltakin jäi huomaamatta. Minkä apina tiesi? Se nimittäin tiesi, missä saattoi olla aarre. Huhhuh, täytyypä sanoa, että on ihan mukava saada tämä oma univormu päälle. Ai niin, Simo, sinä taidat olla muuten tämän jutun sankari. Sinullahan oli se imukuppi. Ilman sinua emme olisi tienneet yhdestä rosvosta. No eipä kestä. En ymmärrä, miten nuo poliisit edes löysivät sinne saarelle. Niin, miten se tapahtui? Poliisit olivat nimittäin asettaneet jäljityslaitteen rosvojen veneeseen sua poliisiasemalla. Jonkun ajan päästä vankisaarella. Hyvää työtä, kollega. Ovatko vangit nyt selleissä? Kyllähän he ovat. Joonatan oli saanut alasellin. Hei, pst! Sinä siellä! Onko sinulla ideoita, miten voisimme paeta täältä? No ei juuri nyt tule mieleen. Taidan haluta nukkua yhden yön tässä pedissä. No on siinä ja rosvo, kun ei halua paeta. Mennäänpä sitten katsomaan, mitä Elviiralle kuului. Oh, siinä on kyllä komean näköinen poliisi tuossa kuvassa. Onkohan hän täällä saarella? Palataan poliisien laivalle. Oli kyllä kiva pukeutua merirosvoksi. Olisikohan muitakin samanlaisia tehtäviä? Pitää katsoa listasta. Niin, sua poliisit hoitivat lopulta homman kotiin.
ja palasivat tietysti sua poliisiasemalle. Kiitos kun katsoit videon ja toivottavasti tykkäsit. Nähdään jälleen. Moi moi!